No niin. Missä Mika on? Mikan tilanne on nyt ihan hyvä. Et se selvii? Selviää juu, vaikka oli sillä kyllä pikkusen tuuriakin. Mikalla on aika hankalan sorttinen diabetes. Ahaa, no sillähän se hengitys haisikin. Olisi pitänyt arvata. Asetonille? Tietäis Mikan vanhemmat? On ilmoitettu ja tulevat aamulla. Teiltä mä ottaisin vielä vähän henkilötietoja tuota raporttia varten. Ihan vain, jos jälkeenpäin ilmenee jotain. Joo, mä oon Hanna Salin ja tässä on... Aleksi Salin. Siis herra ja rouva Salin. Just. Tuletteko te kaikki katsomaan vai? No eiköhän me Salinit lähetä kotiin, niin sä voit Mia mennä yksi, eiks niin? Joo. No mikä se on olo? Ihan okei. Taisit unohtaa mitata sokerit. Kyllä mä olin ne mitään. Miten ihmeessä tämmönen sitten pääsi tapahtumaan? En mä oikein tiedä. Mä en löytänyt mun piikkejä mistään. Kaikki kävi jotenkin tosi nopeasti. Onneksi oli nokkelia ihmisiä lähettyvillä. Ensi kerralla olet sitten huolellisempi, eiks? Joo. On hyvä, jos naisella on temperamenttia. On hyvä, jos kokilla on temperamenttia. Mutta minun keittiössäni ei huuda kukaan muu kuin minä! Onko selvä? Hyvä. Jatko.